Kun tuo oli lepojännite, niin seuraavassa kuvassa näkyy toimintajännite. Toimintajännite on toisaalta nimeltään hermoimpulssi. Impulssin synty perustuu natriumkanavien ja kaliumkanavien toimintaan. Meidän elimistössämme on hyvin monenlaisia hermosoluja. Esimerkiksi vaikkapa verkkokalvolla on hermosoluja, joissa impulssi käynnistyy fotoneiden iskeytyessä siellä verkkokalvolla oleviin sauva- tai tappisoluihin. Sauvat ja tapit ovat siis erikoistuneita hermosoluja. Samaten meillä on täällä ihon pinnalla tuntoreseptoreita, jotka ovat myöskin erikoistuneita hermosoluja, ja niissä impulssi syntyy, kun niitä vähän kosketetaan. Nenän limakalvolla on hajureseptoreita, erilaisiin molekyyleihin reagoivia hermosoluja. Mutta kaikissa näissä hyvinkin erilaisissa hermosoluissa itse impulssi sinänsä on samanlainen tapahtuma. Ja tässä keskeistä on se, että lepojännitteen aikana natrium-kaliumpumppu on pumpannut solun ulkopuolelle paljon natriumia. Silloin kun hermosolussa syntyy impulssi, niin natriumkanavat avautuvat. Ja nythän täällä hermosolun sisällä on hyvin vähän natriumia, siellä on siis pitoisuusero. Toisaalta hermosolun sisällä vallitsee myöskin negatiivinen perusvaraus, ja se on toinen asia, joka vetää näitä positiivisia natriumjoneja luokseen. Eli natriumkanavien avautuminen on tässä toimintajännitteessä se ensimmäinen asia, mikä tapahtuu, ja sen tuloksena natrium syöksyy sisään. Samanaikaisesti täällä myöskin nuo kaliumkanavat avautuvat, ja kaliumin osaltahan tilanne on nyt sellainen, että ulkopuolella on kaliumia vähän ja täällä sisällä sitä on paljon, siis K+. Ja näin ollen noista avautuneista kaliumkanavista kalium myöskin ryntää saman tien sitten tuonne ulkopuolelle. Ja jos nämä kyseiset asiat tapahtuvat jossakin kohdassa hermosolua, niin ne avautuvat kaikkialla hermosolun alueella. Toisin sanoen, tämä impulssi leviää joka puolelle siinä yksittäisessä hermosolussa. No, nämä natriumionit, jotka tänne sisälle nyt sitten ryntäävät, pannaan tuohon niitä vielä vähän lisää vaikka näkösälle. Seuraavaksi ovat sitten tämän natrium-kaliumpumpun herkkua. Täällä oleviin aktiivisiin keskuksiin siirtyy näitä natriumioneja. Ja sitten tuolla ulkopuolella taas tarvitaan kaliumia, jotta natrium-kaliumpumpun toinenkin aktiivisten keskusten tyyppi saadaan täyteen, eli näihin pitää saada kaliumjoneja. Tämä on tyypillistä proteiineille, että kaikissa proteiinin aktiivisissa keskuksissa pitää olla se kohdeaine ennen kuin proteiini voi toimia. Ja nyt kun jälleen kalium ja natrium ovat täällä ihan oikeilla puolilla, niin tämä natrium-kaliumpumppu voi jälleen ruveta pumppaamaan kaliumeja tänne sisälle ja vastaavasti sitten myöskin noita natriumeja taas täältä lemppaamaan ulkopuolelle. Ja siinä vaiheessa sitten taas nämä natrium- ja kaliumkanavatkin ovat sulkeutuneet. Pannaan tuohon vaikka nuoli noin, että nyt sitten natriumkanavat on kiinni ja taas kaliumkanavatkin pannaan umpeen. Ja niin sinne alkaa jälleen muodostua lepojännite sinne hermosoluun, jotta taas impulssi hetken päästä tulee mahdolliseksi. No, tässä usein oppilaat kysyvät, että minkä ihmeen takia täällä tarvitaan sekä kaliumia että natriumia. Ja tämä nyt mitä ilmeisimmin on ihan vaan tämmöinen sattuman sanelema juttu. Että jos joku insinööri olisi saanut suunnitella sen, millä tavalla impulssit kulkevat hermosolussa, niin hän olisi varmaan toteuttanut tämän jokseenkin yksinkertaisemmalla tavalla. Mutta näissä natrium-kaliumpumpuissa nyt on tämmöinen raivostuttava piirre, että siellä tarvitaan kaliumeja tuolla ulkopuolella oleviin aktiivisiin keskuksiin ja natriumeja täällä sisäpuolella oleviin aktiivisiin keskuksiin. Ja niitä ei sinne tule, elleivät nämä molemmat kanavatyypit täällä solukelmulla osallistu tähän toimintaan.